Kai tuolla melkein 300 tähän nyt kun toiseen näköinen. Ja siellä ei matkassa. Ja 90 pistettä. Melko tutulla kaavalla lähtee liikenteeseen, jos sanotaan. 120 pistettä. 160 pistettä. Ja siellä Jokerille. Ja Jokeri puhtaasti 360 pistettä ja pikkuriskillä seuraavalle pystylle pisteitä 380, 390. Edelleen 390 pistettä. 470. Sitten vielä ei kirmaa nopeasti maaliin saadaan aikaa. Näin. Ennätystulosten jatkastelijoiden tulos.